On taas One Way puolituntisen aika. Ohjelman tuottaa lähetysjärjestö One Way Mission. Tervetuloa seuraamme. Tänään Aki Miettinen opettaa aiheesta siihen asti, kuin hän tulee. Sitä ennen kuulemme dramaattisen kokemuksen Arto Boan lapsuudesta. Elämä on draamaa. Monien elämässä on hurjakin dramaattisia tilanteita. Tänään seuraamme Arto Boan elämää. Arto on Pohjanmaalta, synkkien metsien keskeltä. Tervetuloa tarinaan, Arto. Kiitos. Oot kokenut pienenä poikana, kuinka apu on tullut pimeässä metsässä. Mitä sulle silloin tapahtui? Joo, se on varmaan elämä semmoinen yliluonnollisin kokemus ja semmoinen elämäntilanne, mihin moni asia tiivistyi. Että se oli semmoinen niin kuin ihmeellinen tapahtuma, mikä kaikki se taustat vaikutti siihen, että me oli perheessä tapahtunut avioeroja, me oltiin muutettu Soiniin, Etelä-Pohjanmaalle pienelle paikkakunnalle. Ja jotenkin se oli hyvin semmoinen vaikea elämänjakso ja semmoinen tuntui pelottavalta, piti muuttaa uudelle paikalle ja koko se semmoinen tuttu elämä, tai kaikki oli uutta ja vähän se, joo, oli semmoinen niin kuin monella tapaa haastava elämänvaihe. Ja sitten se tapahtuma, mikä niin kuin tapahtui, oli tällainen, että syksyllä tai olisiko ollut heinäkuuta, mutta meni etsimään näitä lakkoja, kun äiti maksoi niistä hyvän hinnan. Se oli semmoinen työmuoto, että siitä lähimetsästä. Ja joo. Kun mä etsin niitä, en mä nyt paljon ikinä jaksanut kerätä, varmaan jonkun litran verran. Mutta etsin niitä ja sitten mä löysin tosi paljon, silloin oli tosi paljon niitä lakkoja. Sitten mä huomasinkin, että mä en enää tiennyt, että missä kohtaa niin kuin meni se tie. Sitten mä olin niin kuin hätäntynyt, että mä yritin kävellä pitkään aina suoraan sitä tietä kohti. Joo. Ja joka kerta mä menin aina ohitte ja sitten vaikka se oli varmaan heinäkuun loppua, niin se alkoi niin kuin hämärtymään. Ja se meni tosi kauan ja tuli semmoinen tuskahiki päähän ja alkoi niin kuin ahdistamaan se, että kun ei löytynyt millään, että aluksi yritin, että ei olisi hätä siitä, että on eksynyt, mutta sitä aina vaan kun huomasin, että nyt on tosiaan niin kuin eksynyt ja ihan viimeiseen asti mä yritin aina vaan kävellä lujempaa ja mennä lujempaa tai löytää sen tie, että missä on se tuttu tie, mistä pääsee kotiin ja en mä löytänyt sitä ja sitten muistan, että olisiko mä ollut joku 10-vuotias ehkä, mutta siinä kohtaa tuli ihan niin kuin toivoton olo, että kun mä olin siellä ollut jo tunteja ja en mä edes tiedä paljon kello oli. Mutta niin pitkä aika, että ihan fyysisesti väsynyt ja henkisesti väsynyt. Ja sitten koko elämän tuska niin kuin tuli siihen, että mitä mulla on tässä elämässä. Että niin. Ei mulla ole niin kuin mitään. Täällä mä oon eksynyt niin kuin metsässä. Ja ei mulla ole niin kuin minkäänlaista toivoa siinä. Mä muistan sen kiven, mikä siinä oli. Niin mä menin siihen polville ja rukoille. Mä sanoin, että rakas Jeesus, jos olet nyt todellinen, niin että auta, että ei mulla ole enää mitään. Niin kuin, ei toivoa elämässä eikä muutenkaan. Ja mä en tiedä, kun mä oon miettinyt sitä, että oliko se enkeli vai oliko se Jeesus, mutta se oli valkoisin pukeutunut mies. Semmoinen valkoisin pukeutunut mies, mikä hohti semmoista kirkkautta. Ja
hetki, kun mä olin rukoillut sen rukouksen, niin sieltä tuli semmoinen rauha, mitä mä oon koskaan kokenut elämässä. Semmoinen tyyneys ja semmoinen turva. Ja se oli niin kuin se valkopukuinen hohtava mies. Ei se puhunut niin kuin mitään sanoja, mutta jotenkin siinä hetkessä se kaikki, miten sen koki, niin se oli enemmän kuin jotakin sanoja. Se otti kädestä kiinni ja vei mut siihen tien laitaan, missä on se polkupyörä. Ja mä jatkoin siitä kotiin matkaa. Ja sitten jännä siinä lapsen maailmassa, niin ei se tuntunut mitenkään erikoiselta. Aivan. Että siinä oli jännä siihen liittyen, että mä en kertonut sitä äitillekään, koska mä rukoilin paljon, mä luin lastenraamattua. Ja vaikka en koti ollut hirveän uskovainen, mutta mä olin justiin, olinko mä ollut päiväkodissa sun muualla, niin saarnannut kovasti. eli Jeesus, että on taivas ja on helvetti, ja sieltä soitettiin kotiin, että voisiko tuo Arto olla vähän, että onko teillä vähän fanaattinen perhe, että voisiko se olla vähän hiljempaa näistä uskoasioista, että puhutaanko teillä kotona paljon, niin sitä äiti, että ei meillä puhuta kyllä yhtään näistä asioista. Sitä se vaan niin kovasti siellä puhuu, että toisia lapsia pelottaa. En tiedä, pelottiko sitä itse opettajaa, mutta sitten mä ajattelin, että no en minä viitti puhua näistä hengellisistä asioista. Niin kotona ollenkaan. Niin, sillä, se oli sulla niin kuin omana salaisuutena, että enkä se oli johtanut sut pimeästä metsästä. No niin, että en mä äitillekään sitä jakanut, että kun oli semmoinen kokemus, että tuntui, että kun siitä soitettiin kotiinkin, että joku tällainen. Niin. Sitten mä ajattelin, no se on. Eikä se tuntunut isolta. Ei se tuntunut semmoiselta miltään yliluonnolliselta asialta. No kuinka kaukana kotoa olit siinä vaiheessa? Niin se aika lähellä se metsä, missä oli varmaan 2-3 kilometriä. Joo. Mutta sitten se on semmoinen, nyt nykyään tiedät, että se on semmoinen kaistale, että siinä on tie ja pelto, mutta sitten semmoinen pitkä kaistale vie vaikka kuinka pitkälle. Ja sitten jos sattuu vaan huono tuuri, että kulkee sitä yhteen suuntaan, yksi mahdollinen suunta siinä on niin kuin päästä sinne syvemmälle metsään, niin onnistuu vaan kävelee sinne. Ja sitten kun yritin löytää takaisin, en tullut tarpeeksi kauas. Ja joo. Se oli. Eli yhteensä olit monta tuntia siellä kulkemassa. Oli, kyllä mä muistan, että se oli no koko se päivä tai iltapäivä ja en tiedä miten myöhään, koska se tuntui, oli semmoinen vähän niin kuin paniikinomainen tunne ja semmoinen niin kuin, että ei yhtään tiennyt, että miten kauas siinä meni aikaa. Aivan. No kauanko se hetki kesti, kun enkeli sua kuljetti tielle? No se on jännä, kun ajattelin, että nykyään kun on lukenut vaikka Paavali, että olinko ruumissani vai en tiedä, niin sekin tuntui vähän siltä, että se oli niin kuin vaikea. Sanon pukea sekunneiksi tai minuuteiksi tai, joo, tai sanoiksi. Että kun sanot, en koskaan ymmärtänyt, kun sanot, että on semmoista kommunikaatiota, mikä on vielä isompaa kuin vaikka sanallinen. Niin. Niin siinä oli jotakin sellaista. Semmoinen yliluonnollinen rauha ja turva ja niin kuin se jotenkin aikakin katosi siitä, että en voi sanoa niin. Että se oli oikeasti semmoinen, että ei sitä pysty määrittelemään. No mitäs siinä ehkä hetkessä lyhyt näin. Mitä siinä hetkessä koit, kun tämä enkeli tulee sun luoksesi? No, se oli heti sen rukouksen jälkeen, niin sieltä tuli vaan niin kuin tämmöinen, se olisi ehkä näin järjellisesti ajattelut, että se tuli niin kuin tämmöinen turvallisuuden tunne. Joo. Ja sitten semmoinen johdatus, että vaikka mä en niin kuin kuullut semmoisia sanoja, niin kuin me nyt puhutaan, mutta mä tiesin, että nyt tästä saa lähteä ja kävellä ja seurata ja seurasi niin kuin sitä siihen asti, että mä olin siinä tien laidalla. Niin, ja sitten oli tuttu paikka. Sitten oli tuttu paikka. Aivan. No missä tunnelmissa poliit kotiin? No iloisissa ja semmoisessa pohdiskelevassa. Että se oli vähän niin kuin varmaan semmoinen asia, mikä kätki sydämeen sitä niin kuin pohtia, miettiä. Se oli semmoinen niin kuin ihmeellinen asia, mitä niin kuin miettiä, että on, niin kuin, on tämä erikoista. Niin. No mitä ajattelet, mikä oli opetus tai mitä siitä jäi käteen tästä tilanteesta elämän varrelle? No sen verran justiin elämän varrelle jäi, että kun näki, että lapsena oli eksynyt, ei tiennyt missä oli, niin kuin, että jotenkin ihmiselämääkin varten, että koska pystyy nöyrtymään ja myöntää, että on eksyksissä. Hmm. Että, no vaikka se, että mä niin kauan yritin, kun mä itse yritin löytää sitä tietä. Mä yritin ihan loppuun asti. Ja vasta sitten siinä vaiheessa, kun mä pystyin myöntämään, että mä oon eksyksissä, että mulla ei ole mitään toivoa. Hmm. Jotenkin vasta siihen kohtaan tuli niin kuin se apu. Että mietin sitten näin myöhempää elämää varten, niin samalla lailla, kun sitten nuorempana eksyi
monenlaiseen vääryyteen ja väärään tekemiseen ja niin kuin elämään ylipäätään. Ja sitten vasta yleensäkin Jumala auttaa, kun niin kuin tunnustaa, että nyt mä oon kyllä pahasti eksynyt. Aivan. No, siitä on jäänyt elämän varrelle sellainen perintö. On kuullut sun aikaisemminkin kertovan tästä tilanteesta. Kiitos sieluni mun ja koko voimani. Kiitos pyhä nimeä. Älä unohda hyvyyttä, Herran nimi pyhä on. Herran nimi pyhä on. Kiitos sieluni. Voisin otsikoida tämän niin, että siihen asti kuin hän tulee, nehän ovat sieltä ehtoollisen asettamissanoista korintolaiskirjeestä. Ja me tiedämme sen, että risti on ajan ja ikuisuuden keskus, vastaus kummankin arvoituksiin. Kaikki siis lopultakin ratkeaa ristillä, tämä ajallinen ja myöskin ikuisuus. Ja risti on siis perimmältään vastaus. Ristiin kätkeytyy valtavasti sellaista, mitä me emme ymmärrä tässä ajassa, vaan kerran iankaikkisuudessa. Jeesuksen risti on ollut Jumalan suunnitelma jo ennen maailman luomista, ihan niin kuin sinä ja minäkin. Ja tuohon taustaksi niin ensinnäkin muutamia ajatuksia siitä, että haluan rakentaa jonkinnäköistä vastakohtaisuutta. Meille on tuttu sana vieraantuminen, jota tänä päivänä käytetään hyvinkin paljon. Ja senhän ranskalainen sosiologi Durkheim loi viime vuosisadalla. Hän loi sen kuvaamaan yksilöä, joka ei oikein sopeutunut yhteiskuntaan. Ja nykyään, kun katselemme, mitä maailmassa tapahtuu, niin ongelma on kääntymässä hieman toistepäin. Tämä yhteiskuntamme vieraantuu yksilöstä. Eikö niin? Yhteiskunta tulee niin sairaaksi, että se tuottaa sairaita yksilöitä. Ei voidakaan välttämättä puhua enää, että yksilö vieraantuu tästä yhteiskunnasta, vaan yhteiskunta alkaa vieraantua yksilöistä siinä mielessä, että nuo oireet, jotka näkyvät niin keskuudessamme, jopa seurakunnassa, masennus, yksinäisyys, burnout ja nuorten kriisit aikuisuuden kynnyksellä, ja ne kasvavat ja koskettavat yhä enemmän myös seurakuntaelämää, ne tulevat siis esiin. Ja voisi sanoa näinkin, että yhä harvemmalla on meistä kyky, hahmot ja voimaakaan niin kokea oma ainutkertaisuutemme. Oletko ajatellut, että koska viimeksi sitä, että olet ihan ainutkertainen? Olet ainutkertainen, ei ole ketään muuta sellaista Jumalalla tämän vähän yli 7 miljardin ihmisen joukossa kuin sinä. Sinä olet ainutkertainen. Eikö se ole huikea ajatus? Hetken aikaa miettiä sitä, että olet ainutkertainen. Mutta yhä harvemmalla on niin kuin voimaa ja kykyä kokea tämä ainutlaatuisuutensa, koska siis ne mittarit, meitä mitataan, niin ne on yhteismitallisia ja yleensä ne perustuvat vain siihen, että mitä sinä teet. Ja tässä kohta meikäläinenkin, kun tuo vanhuuseläkeikä lähestyy, niin minuahan syyllistetään nyt jo valmiiksi siihen, että kun jään eläkkeelle, niin mä oon turha painolasti tälle yhteiskunnalle. Minusta pitäisi päästä tavattoman nopeasti eroon. No kukaan ei julkisesti onneksi vielä ainakaan toivo sitä tuolta, eläkefirmasta lähetetä kirjettä eikä arseniikkitablettia, että jos koet masentuneisuutta, niin ole hyvä. Mutta en tiedä, tuleeko tuollaista aikaa, mutta tässähän me elämme. Monet, ne jotka eläkkeellä ovat, ne kokevat syyllisyyttä, heidät julistetaan taakaksi. On kestävyysvajetta.
Ja minkäs me sille voidaan, että me vanhetaan? Hyvänen aika. Vaikkei tämä niin helppoa ole, mutta kun on pakko vaan vanheta. Jos huomisen elä, niin olen huomenna jälleen päivää vanhempi. Eikä sille voi nämä eläkeyhtiön pomot yhtään mitään. Ja kun tähän sitten liitetään se, että tämä yhteiskunta myöskin sekularisoituu, ei uskonto mihinkään häviä, mutta kuitenkin siis se, nämä meidän kristilliset juhlamme, siis on vappu tai pääsiäinen, on joulu tai juhannus, niin ne on yhä enemmän ja enemmän vain materiakeskeisiä. Se on yhtä kiirettä ja se on yhtä hösötystä. Ja ikävä kyllä, niin se on niin voimakas tämä paine, että jos emme me havahdu, niin me uskovatkin, niin me elämme siinä kohta riemurinnoin mukana edes tekemättä mitään eroa sille. Se imaisee mukaansa ja meidän tulisi muodostaa sellainen terve vastavoima tälle kaikelle. Ja niinpä tämä ehtoollinen, joka on vakava ja syvästi hengellinen juhla, niin sen tarkoitus on todella pysäyttää meidät miettimään, että hei, missä me menemme. Ja monien ikääntyvien ja ikääntyneiden seurakuntalaisten muistoissa niin on kaihoisasti ne ajat 30 ja 40 vuotta sitten, jolloin yhteiskunnassakin annettiin arvo ja suuri merkitys kristilliselle, siis kirkkokalenterissa oleville kristilliselle juhlille. Ei jouluna esimerkiksi ja pääsiäisenä, niin silloin oli huvikielto muun muassa eräinä juhlapäivinä. Ei saanutkaan järjestää hyppyjä, mutta nyt ei ole mitään eroa. Jouluna saa olla ravintolat auki yksinäisiä varten ja niin edelleen, mutta ei nykyään. 30 vuotta, 40 vuotta sitten oli aivan täysin toisella lailla. Ei ollut tarvetta keskustella siitä, että saako suvivirrestä laulaa muutakin kuin vain kaksi ensimmäistä säkeistöä. Tai että saako aamun avauksessa vieraileva puhuja kertoa vaikkapa oman hengellisen todistuksensa, niin kuin tänä päivänä. Eli kyllä ajat ovat muuttuneet ja ovat nopeasti muuttuneet. Ja muistetaan, että tämä ehtoollinen, joka meillä on täällä nyt muistuttamassa todella ristin merkityksestä, niin ensimmäistä kertaa sen asetti ristille valmistautuva Kristus. Mutta tänään ylösnoussut ja paluutaan valmisteleva Kristus kutsuu avoimeen ja rehelliseen itse tutkiskeluun tuon ehtoollispöydän ääressä niin yksilöinä kuin yhteisönäkin. Ja ehtoollisessahan on keskeisiä elementtejä hyvin monia, jos alkaisimme niitä purkamaan. Mutta yksi harvemmin korostetuista ja sanoisin ihme kyllä meidän ajassamme on Kristuksen toinen tulemus. Ja ennen kuin hieman käsittelemme tuota Jeesuksen toista tulemusta ehtoollisen pohjalta, niin mennään sen vanhatestamentillisiin juuriin, koska sehän on vanhassa testamentissa, niin se on tuo esikuva siitä, mitä Kristus sitten siinä tiettynä pääsiäisenä, kenties vuonna 30, voimme arvioida, niin teki ja täytti. Ja tämän juhlanhan tämän tulisi olla ihan keskeinen juhla seurakuntaelämässä. Mä hiljaisesti protestoin sitä vastaan, että meillä se on vain kerran kuukaudessa, plus sitten yhteysillassa. Koska alkuseurakunta mursi leipää joka päivä kodeissa. Mä olen joskus kysynyt ainakin kotona vaimoltani, että olikohan siinä yksi salaisuus sen alkuseurakunnan hengelliseen voimaan ja vireyteen, että he joka päivä mursivat leipää kodeissa ja rukoilivat. Mutta meillä on tullut niin kuin tästäkin tällaista pyhyydestä se, että sen pyhyys menee siinä, jos sitä joka kerta ja joka päivä vietettäisiin. Mutta hyvin arkiset elementit Jeesus asetti sen tähden, että se olisi mahdollista kaikille sosiaalisille ryhmille leipä ja viini, siis sen ajan ruokatarvikkeet, jota oli jokaisessa kodissa aivan varmasti. Ja toisekseen tämän ehtoollisen tulisi olla
ilojuhla, ei surujuhla, vaan sen tulisi henkiä iloa ja riemua, kuten Herran juhlat vanhassa testamentissa tekivät. Ja niinpä katsotaan hieman ensinnäkin tuota viitekehystä. Sehän on toinen Mooseksen kirja, hyvin tuttu meille sieltä. Sehän on Passover, eli kun Jumalan kansa lähti vapauteen Egyptistä. Siinähän sen vanha testamentillinen sisältö on, ja myöskin uusi testamentillinen sisältö, koska Kristuksen verihän vapauttaa, johtaa meidät vapauteen synnin, perkeleen ja kuoleman vallasta. Kyllä symboliikka puhuu valtavasti siellä jo tämän asian puolesta. Se on toisen Mooseksen kirjan 12. luku. Siitä vaikkapa jakeet 12 ja 13. Sillä minä kuljen sinä yönä kautta Egyptin maan ja surmaan kaikki esikoiset Egyptin maassa, sekä ihmiset että eläimet, ja panen toimeen rangaistustuomion, jonka minä olen langettanut kaikista Egyptin jumalista. Minä olen Herra. Ja veri on oleva merkki teille suojelukseksi taloissa, joissa olette, sillä kun minä näen veren, niin minä menen teidän ohitsenne, eikä rangaistus ole tuhoava teitä, kun minä rankaisen Egyptin maata. Ja tämä oli se viimeinen 10. vitsaus. Ja huomatkaa, kaikista minä rankaisen kaikista Egyptin jumalista, minä olen Herra. Tämä oli siis Jumalan sana. Ja sitten tuo valtavan riemukas, siis se, että veri on oleva merkki. Ja missä se oli se veri? Se oli siellä oven pihtipielissä ulkopuolella. Ja se oli sitä varten, että sillä kun minä, siis Jumala, näkee veren, niin minä menen ohitse. Ja nyt kun me luemme itseämme tähän, jos me luemme niin kuin Raamattua, tulisi aina pyrkiä lukemaan tähän kertomukseen sisään, niin miltähän siellä talon sisällä tuntui sitten, kun oli nuo valmistelut tehty ja veri sivelty ja sitten oli ohjeet annettu siitäkin, kuinka se syödään. Ja alkoi sitten huuto kuulua, valitus kuulua niistä taloista, jossa veren merkki ei ollutkaan. Niin kyllä me voimme siellä jonkunnäköistä keskustelua kuvitella, kun siellä varmasti kasvavaakin sukupolvea oli. Ja isä oli perheelleen kertonut, että tänä yönä sitten tapahtuu. Kuolema kulkee Egyptin maassa. Mutta me olemme noudattaneet Herran ohjetta, totelleet häntä, veri on pihtipielissä, niin voi olla, että siellä on ollut ja varmasti on ollutkin 5-6-vuotiaita, kenties vanhempiakin poikia ja tyttäriä, jotka ovat isältään kysyneet, että riittääkö se varmasti. Meneekö tuomio ohitse vai poikkeaako, kuolenko minä olen esikoinen. Riittääkö veren merkki? Ja se voi olla monen kysymys tänäänkin itse asiassa, uuden liiton ehtoollisella. Riittääkö Kristuksen veri, jonka hän ristillä vuodatti, todella sovittamaan kaiken sen pahuuden, mitä minä olen tehnyt? Eikö niin? Kun oikein syvälle itseemme katsomme. Tämähän on itsetutkiskelun paikka. Ja aina kun tuo Herran sana tulee, niin meillähän on, tässä tuli sivelkää, on aina kaksi vaihtoehtoa, totella tai olla tottelematon. Olla kuulijainen Herran sanalle tai sitten ei. Sitä kolmatta tietähän ei ole. Me haluaisimme kenties, että se löytyy se kompromissiakin tekevä tie, että riittäähän se, kun se pannaan nyt vain toiseen pihtipieleen, jätetään se toinen pihtipieli voitelematta, mutta ei näin. Kyllä se vaan siihen molempiin piti tuo verenmerkki laittaa. Ja tässä mielessä siis niin muistetaan se. Elikkä pääsiäinen asetettiin, ja tuo ensimmäinen pääsiäinen, sehän oli ainutkertainen. Sen jälkeen muut pääsiäiset olivat sitten vain tuon ainutkertaisen tapahtuman muistelemista.
Ja me tarvitsemme siihen tänäänkin, että tuo Kristuksen työ omalle kohdallemme ja seurakunnan hyväksi, että se pysyisi, että se ei olisi vain muistelemista, vaan että se olisi elävä, todellinen meille, niin me tarvitsemme siihen seurakuntayhteyttä ja Pyhän Hengen läsnäoloa. Tekemään ristin työn meille, meidän sisimpäämme jälleen tänään eläväksi, todelliseksi. Sellaiseksi, että se puhuu, ei vain meidän makuaisteillemme, vaan todella syvälle sinne henkeen, mitä Jumala on Kristuksessa meidän edestämme tehnyt. Ja sitä kun ajattelemme, niin kyllä silloin suun pitäisi, sanoisin, niin kuin mennä messingille. Sieltä pitäisi tulla, sieltä Afrikassa ainakin hyvin helposti, sieltä pitäisi tulla ilman kehoitustakin se, että hallelujaa, kiitos Jeesus, kiitos Jumala, tämän sinä teit, minun tähteni, meidän kaikkien tähden. Avasit yhteyden itsesi luo. Kristuksen hirvittävän kärsimyksen ja kuoleman, mutta ylösnousemuksen kautta myöskin. Ja tässähän on tarkat ohjeet, emme käy niitä, miten se piti syödä, kenen seurassa. Tästäkin voitaisiin puhua paljon. Mutta tärkeintä oli, että Jumala, kun hän kulki, hän näki veren ja hän meni ohitse. Ja sitten jos me katsomme näitä, että siis kun Jumala rakastaa juhlia, mehän tiedämme sen, eikö niin? Vai tiedätkö? Jumala rakastaa juhlia. Tähän Aki Miettisen opetukseen saamme jatkoa viikon kuluttua. Kiitos tästä illasta ja siunattua viikkoa.